No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä jatkan tätä Resident Evil 7 ja viimeksi me tultiin tänne ja nyt mä oon peliä nyt vähän lujemmalla. Juu, mä laitan vähän pienemmälle, kiitos. Venatka. Noin. Mä peliä nyt vähän lujemmalla kuin viimeksi. Että joo, me tultiin tuohon pöytään ja nyt kaikki lähti. Ja nyt mä en tiedä mitä mä teen. Onko tää jääkaapissa jotain? Herkullista. Okei. Autotalli. Voinko mä rikkoa tää jotain? Mulla ei mitään juttua. Okei. Mikäs tää on? No, se on tiippi, kai se voi repiä käsi. Okei, mua kummittaa aika paljon tää kuvaaminen, koska tää on ihan kuumottava peli. Moro moikkeli. Vitsi, mä säikään, kun mä asun noihin tuoleihin. Pöydässä mitään ei. Okei, tsekkaillaan näitä paikkoja niin kauan kuin jotain kamala tapahtuu. Vaan ryhmässä Mikkeen kanssa, jos Mikki tulee tänne puhuu jossain vaiheessa, niin sit se tulee. Kuteja aseeseen, mutta me tarvittais ase. Oh fuck. Ei, Mikke, please come back. Se on paljon kivempaa, kun mulla jotain seuraa. Mä kuvaan seuraava jaksossa rankaa, että... No! No! Nyt pitää pieni breikki! Ja niinku... Mitä mä teen? Ja mä höykstyn tosi hyvin. Joo. No! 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 Oi Shogli! Et seuraa mua! No! Mitä mä teen? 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 Suli ovi. Mä otan lusikan ja lyös! Ah! Oi Shogli! Ei! En liiku! Mitä mä haluun liikkua? Älä koske muhun! Mä tein mitä. Au! Okei, okay, sä annat mulle vähän armoa. Onks tässä... Tonne pääsee. Ei pääse. Ei pääse, se on lukossa. Heippa, mä lähen. Ei, Jesus! Oi, missä siit? Haha, mä menen. I'm running, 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 running. Vois mä kattoo taakse? En voi nyt. Oh, Jesus! Perhe! No, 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 no! Onks tää auki? Se on lukossa. Pitää mennä toista reittiä. Mitä mä teen? Mikke, please come back. No! Au, älä koske mua. Oh, missä sit taas? Vitsi, sä oot huono. Au. Au. Vois mä ottaa sitä kiinni? Hei, mä voin ottaa sitä kiinni. Otta, au. Aaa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 
Mä kuolin. Ja niinku, mä en tiedä, se teki jotain mun käsille. Mitä helvettiä? Tässä mitään äkkiä. Jotain, millä mä voin lyödä sitä. Se on lukos. Jos mä oikeesti mennä haastaa sitä. Mä oikeesti ottaisin oikeesti jonkun pannu. Täällä mitä? No. Mitä mä just nappasin? Portaat on rikki. Moro! Mun pitää mennä sinne! Oh fuck. No, tää on niin creepy, vaikka mä tiedän, että se tulee! Joo. Oh fuck. Oh fuck. Oikeestaan niin paskaa. Ei helve. Moi! Miten mennä?
Do you have time to talk about Ase. En mä ollut tsekkaa tota. Kii. Oh no. Se menää jossain. Ei mitään asetta siis. Onks mun nimi Ethan? Mistä tiedät? Miks mä en tiedä mun omaa nimeä? Fuck. Oh, tää on ihan perisestä. Tää on ihan perisestä. No. Laita se vai. Mene, mene, mene! Voin. Voin. Mennään tänne. Oh, mä kuulin tömistely. Jee, mä sain koliko. Mä voin nostaa siellä tikkarin. Oikeesti. Joo. Joo. Sitten ihan varmaan pränkkää, mutta mä en tiedä missä oot, sit sä tiedät. Miss mä. Hoppista. Tallennetaan tähän. 8 minuuttia kuvattu. Joo. Tallenna siihen. Kyllä, haluan tallentaa. Oo, mun ääni lähtee. Ei mun kyllä tarvii. Mitä tää on? Joku mauste. Main house map, no ne. Elikkä täällä on tää joku laundry room, mikä kodinhoitohuone, mikä onkaan. Okei. Okay. Meidän pitää vaan lähteä täältä pois. Säkin olis mun plani, niin ihan hyvä, että lähde helvettiin täältä. Lisää helttiä. Eikä voiks me tehdä näin. Combine. Niin kun mä saan totta, niin mä oon laittanut sen pulloon. Nyt meillä on hiilasyttö. Mä en muista, mistä napista mä hiilaan. Fuck, man. Mitä tässä? Joo. Kannattais ehkä... Mä tiedän tyypillä on onneensukat, mitä ne ei pese ikinä, että onni ei lähde, mutta... Kuitenkin. Oon mä avat. Lockpick. Otiks mä? Onko se nyt mulla? Tossa näkyy tuolla tuo heart rate, vai mikä on tuo sydämen tykyt. Okei, tää on niinku... Eiks mä voi pistää näitä? Vaan move. Laitetaan se... oikealle. Noni. Onks mulla vaan niinku... Mä panen ympyrää. Mä katoin tonne. Täällä mitään. Nope. Katso, oliks siinä jotain? Eikö se jotain valo? Jatketaan. Mä en pidä tätä juttua, mitä tossa just äsken kävi. Mut yks saakelin ärsyttävä tyyppi tuli tänne ryhmään, kun tää oli julkisella. Et perkele. Lähetään sitten. Puhelin soi. Soiko se täällä?
Tos. Hallojaa. Ketty. I don't wanna be alive. Important. Korset. Kiva aksentti. Okei. Okay. Joo. Main hall. Mistä mä pääsen main... Main hall on niinku tossa, että meidän pitäis mennä... suoraan ovesta. Sitten tonne käytävää pitki. Oikealle. Tai jonnekin siis. Suoraan vaan tästä. Ei. Et tuu mistään ove. Et tule. Voi per. Voi perkele. Mitä mä teen täällä? Nope, ei mitään. Hetkinen! Mennään sinne takaisin. Voi perkele, jos se on siellä se tyyppi. Mutta me mennään sinne takaisin, siellä ei sit niitä juttuja siellä karaakeessa ja sit siellä on se laatikko, minkä pystyy rikkoa. Oh, tää natisee niin pahasti. No. Hey, over here. What? Kuka vittu sä oot? Moro kyttää! Koi... En asu, päästä mut pois täältä. Joo, mä oon yks täällä. Ja tuolla on yks tyyppi, joka haluu tappaa mut. Joo, nyt, shut the fuck up! Jep, shut the fuck up. Ne tappaa mua. Nyt turpa kiin ja päästä meitä ulos. Niin, ei niinku yhtään mietity, että ne on kaapattu ja missä murhaisilla. Fine. Niin, anna se ase. Joo, tietenkin ei, koska mä en halua pysyä hengissä. Deputy. Niin, kumpi? Haluatko olla nössö? Tai cool tyyppi? Kaikki cool tyypit antaa aseen mulle. Kiitti. Fine. Niin se tyyppi kuitenkin salaa kuunteli meitä, et tuli. Okei, mä voin rikkoa tän. Mitä mä löin? Mä just hiilasin. R1:stä hiilaa, pistäkää muistiin. Nonni. Kutien takia mä rikon. Vois mä tänkin vaan. Nonni, leikkaappa tuo auki. No, it's very nice. Sitten... ulos täältä! Ah, kato. Nonni, lähetään äkkiä. Mut kaapattiin. Noniin, mä kuulen taustalla... oh fuck. Oh, what the fuck? Oh, what the... kuole sinä! Kuole, kuole! No, anna ase, anna ase! Oh, tuu tänne. Kuole! No! Au! Au! Joo, sä oot ihan hullu. Joo, hyvä yrkkä. Yllätys! Joo, Mikki, sä tulit nytte. Tänne tuli saakeli se yks... joo, mulla ei oo hauskaa! Auto avaimet! No, et koske mua, et tapa mua. Au. Au, mä oon niin kuollu. Oh, fuck. Sulla menee ilmeisen hyvin tää. Joo, mä oon autotallissa se tappelemassa tää yhden kaa. Look at my dab, bitch dab, dab, dabää! Tää on niin hullu, mulla on 3 kutia enää.
Ja mulla on puukko. Joo, onneksi se on kovin hidas, en mäkään oo mikään nopee, mutta... Liiku! Mitä mä sain? Mutta siilaa tässä samalla. Oi. Oh fuck. Hiilaa, hiilaa. Oh, se menee vähän lujempaa. No, pettu. No niin, ammuin sen yhden kerran päähän. Haha, mulla on 20 enää. Väärä nappi! Mä en saa näitä nappeja. Mä en saa näitä nappeja, se lyö mua. Au, please. Please lopeta. Stop that. No niin, venä. Väärä nappi. No niin, mun pitää toi ovi avata. Venaa hetki. Pelataan piiri pyöri. Avaa se ovi. Oh, väistö! Haha, bitch! Oh, että rikos! Ah, oh, kosket! Ei! Et sä aja, sulla ei oo ajokorttia. Oho. Oh, se repäs sen katoo irti! Se ei oo avoa! Oh, älä sano, että se ajaa mun päälle tuolla autolla. Joo, se ajaa mun päälle tässä keskellä autotallia. Se ajaa mun päälle, Mikke, mitä mä teen? Soita poliisista. Se tappo poliisin! No soita sitten vaikka äitiin. Mä kuolin. Joo, se tappoi sen poliisin, että se työs sen kirveshommeliin sen pään läpi. Ihan peruspäivä. Peruspäivä, joo, tietenkin. Mist mä lähden nytte? Älä saa, että mun pitää tehdä tää koko juttu. Uudestaan toi pollahomma. Okei, nyt mun pitää miettiä. No niin, moi, sä kuolit ihan just. Pitää tarkkailla, mitä kaikkea täällä on. Joo, sä kuolet. Jaa, se meneekin. Jaa, se menee sen pää läpi. Tosta tulee pieni pääsärky! Mä menen sinne autoon nytte. Starttaa. Moi! Come at me, bitch! Tuu tänne, mä ajan nyt sun päältä, miltä tuntuu. Jaa jii! Vitsit! Tästä pelistä oli paljon hauskempi. Kai sä vedät linttaa siihen. Tää autotalli on niinku vähän ahas. Ja mä en tiedä missään kässä. Et voi vetää sedän tarina kakkosta. Oh, se repäs se katoo mun... Et veä mun ulos tästä. Moro! Nyt mä vetän linttaa täällä. Joo, moro, mitä menee? Mitä? Joo, mä opettelin ajaa tuolla... en mä tiedä. Vois mä ajaa tuosta portin läpi? Okei. Mist? Joo, moro. Minne? Oh. Okei, se vie mut ajelulle. Älä ajaa tuosta läpi. Oh, se onks noin metallitut muu? Kuoliks mä? Se kusi itse, mä en kuollut, mutta siihen tuli tämmönen metallipalkki. Ja se kyttää kuolla. Voinko mä varmistaa, että sä kuolet, kun no ei kuole oikeesti. Nää on niinku tämmösiä... Mä sain se ase onneksi. Ja se auto, mikä se tulee se auto ja se tyyppi on hengissä vieläkin. Se koskee mua. Älä please, älä koske mua. Älä se polttaa mua. Sen naama räjähtää, se auto räjähtää ihan just. Se auto räjähti. Miten mä oon hengissä? Nyt, please kuole, pysy kuolleena. Joo. Sais mä niinku... Onko se vieläkään kuollut? Tää tyyppi on palannut elävältä nytten. Ehkä se nyt rippasi jo valmiiksi. Tai varmasti. Toivottavasti. Ois mikä mun objektive? Mun objektive... Mun pitää mennä main halliin. Mistä mä pääsen tästä?
Mistä mä pääsen... Mä varmistan, että sä pysyt perkele siellä. Mistä mä pääsen main halliin? Mutta nyt jotenkin avata joku ovi. Ko. Kiipeeks mä tänne? No, kiipee. No. Okei, nyt saako kiinni. Jesus, se on vielä hengissä, nyt oikeesti! Se just räjäytti päänsä. Se räjäytti, tappoi itsensä. Sen ampui naamansa irti. Voinko mä nyt kiivetä, please? Äsken sä antanut mun kiivetä tonne. Että mä pystyn kiipeämään. Onko tässä mitään? Okei, täällä on jotain. Kannattaa ehkä tsekkaa nää kaikki. Mitäs täällä perällä on? Ah, hetkinen, toi näyttää siltä jutulta niinku siellä se yksi ovi, missä ei ollut lukkoa tai jotain avainreikää, niin mä veikkaan tonku pistää sinne. Ja jiji. Mä haluan tsekkaa sen paikan vielä. Niinku tästä videolla. Tää peli on oikeesti niin helvetin kuumattava. Niinku oikeesti. No voi vittu. Ja sit se mamma, joka oli siellä nukkumassa, kautta kuollu. Se ei onko se elos? Varmaan todennäköisesti, koska se ei oo enää siellä, niin mä sen jätin. Nyt please, kukaan ei hyppää nurkan takaa. No, mutta mun pitää tsekkaa tää vielä, että... Tossa ei tässä ole mitään. Niin tää. Laitetaan tähän tuo. Oh damn. Oh damn, mä avasin jonkun coolin ove. Nooni. Jää, ne menee kiinni. Mitäs täällä on? Ei otetaan tommonen. Shoot me, shoot me. Mitäs mä ammust? Onks ne jotain keräiltäviä? Mä en tii. Help me, help you. Oh, mä löysin ruutia. Ja taas tämmösen koliko. Mitä mä tein näille antiikin kolme? Mä olen löytänyt 2. Okei, puhelin soi taas. Okei. Mutta ihan sama, puhelin soi. Me jätetään tää jaksa tää. Vastataan se puhelimeen vaikka sitten ensi jaksossa. Että tästä tuli tämmönen video, että toivottavasti tykkäätte. Tosi kiva tää peli on. Et joo, muistakaa jättää tykkäys ja tilata kanava. Ja... Somebody touch my... Okei, mä en sitä pistä siihen videoon nytten, mutta joo. Että nähdään sitten. Oliko sulla Mikke vielä jotain muuta? En kommentoi. Okei, joo. Joku voi ostaa mua uuden pleikan, kiitos. Joo, menkää tota... Haluatko joku sponssaa Mikkeelle vai pleika? Menkää tota... kysy Mikkeeltä. Okei, joo, heippa!